sun koirin kanssa katsottiin TV:stä putista iltaisin teidän nahkasohvalla. Olin tähden kohdallaan, hetkeks jäätiin kahdestaan. Se oli niin kaunista tunnetta haurasta. Ei sitä voinut pysäyttää, se täytyy maaliin rysäyttää. Tästä paikasta pakko on laukasta.
to the back. Let me see your hands in the air. Everybody in the motherfucking house. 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 Let me see your hands in the air. Ja jos et jaksa tai ehdi paikan päälle, chatin avulla pääset lääkärin keskimäärin 7 sekunnissa kellon ympäri. Thank you.
Thank you.
See the rush and lullaby.